hei, jos mä ostan nämä kaikki loput munkit, niin saahan mä sit tosi reilun alennuksen. Mitä? Moi. Tiedättekö te, mitä nörtti teki, kun sillä oli kuuma? No, avasi tietysti Windowsin. Asiasta puheen ollen, on tämä ollut aika viikko. Hallitus sai budjetin tehtyä ihan ennätysajassa, kun keskittyi rahan jakamiseen, joka on poliitikkojen osaamisalueen ytimessä, eikä niinkään keskittynyt siihen, että millä sitä rahaa saataisiin kasaan. Sen jälkeen oli täällä kyselytunti. Hallituksen tiedotteessa sanottiin budjettiriihestä, että pieni- ja keskituloisten verotus kevenee. No, se ei ole totta. Keskituloisten verotus ei kevene, vaan keskituloisten verotus kiristyy. Nimittäin veronmaksajien laskelman mukaan, jos tienaat keskipalkan noin 3400 euroa ja teitä on lapsiperheessä vaikka 2 aikuista, niin vuodessa perheen verotus kiristyy 320 euroa. Pääministeri Rinne rupesi saivartelemaan, että ei se johdu veroasteikosta, vaan se johtuu näistä palkansaajamaksuista, siis PTListä ja muista näistä sosiaalimaksuista. No, tämä on aivan turhaa saivartelua, Antti Rinne. Eihän sillä palkansaajalla, joka on sairaanhoitaja tai poliisi tai mikä ammatin edustaja onkaan, niin eihän sillä ole mitään väliä sillä, että mistä se verokokonaisuus koostuu, onko se muodollisesti tuloveroasteikosta johtuvaa vai onko se näistä palkansaajamaksuista johtuvaa. Siis Antti Rinteen hallitus kiristää ensi vuonna keskituloisten ahkerien suomalaisten palkansaajien verotusta, koska tästä kikysopimuksesta johtuvaa maksusiirtoa ei kompensoida tuloverokevennyksellä toisin kuin tehtiin aina Petteri Orpon toimesta viime hallituksen aikana. Eli keskituloisten verotus kiristyy. Budjettiriihessä hallitus päätti siitä, mitä poliitikot parhaiten osaa, eli jakoi muiden rahoja yli 1 000 miljoonan euron edestä. Pysyviä menoja. Sen lisäksi vielä 750 miljoonaa sellaisia menoja, jotka on tarkoitus rahoittaa omaisuutta myymällä. Nämä pysyvät menot olisi tarkoitus rahoittaa työllisyyden reippaalla parantumisella. No, siitä hallituksella ei ole tietoakaan. Mitään uusia tehokkaita keinoja ei esitetty, ensimmäiset vaikutusarviot tulee lokakuussa ja niin edelleen. Sen takia kokoomus teki välikysymyksen. Mutta onhan tämä aivan vastuutonta, tämä hallituksen touhu. Pannaan 1 000 miljoonaa pysyviä menolisäyksiä. Ne on tarkoitus rahoittaa työllisyyden reippaalla parantumisella, ja siitä ei ole vielä mitään tietoa. Antti Rinne on rohkea mies. Se sanoi A-talkissa, että hän panee päänsä pantiksi siitä, että vuoden päästä elokuussa on riittävä näkymä, vahvistettu näkymä 30 000 uuden työpaikan syntymistä hallituksen keinoin. No, minä toivon, että Antti Rinne on oikeassa, mutta sopii epäillä. Ihan lopuksi Antti Rinteelle semmoinen ystävän neuvo. Kaikkia uusia ideoita ei kannata testata julkisuudessa, vaikka sinänsä on tietysti kiva, että pääministerillä on ratkaisuehdotuksia asiaan kuin asiaan. Moi! Kuka on syönyt mun munkkirinkulat?